alaliivit. Mä katson ekan kerran, kun Jani tämmönen, että mitä estu sillä on. Joo. Ja aina on niin isot, kun se suhteessa ne numerot on hirveä. Niin, mutta mä kaikilla menee niin joku metreet päällä kuulostaa. Niin naisilla varsinkin, se on kuin teosta. Myös kun sä näytit, että Petrilläkin on jo. Joo. Katsotko sä Noora meitä? Sama kuin Jennalla viikonloppu vapaa töistä, koirista, agilitista, että se oli jossain Tallinnassa, jossain jalkahoidossa stilla. Ei oo tässä, onks tää